Kauppaneuvos Leo Laukkanen, tässä avautuu kaunis Kyyveden maisema. Minkälainen luontosuhde tähän maisemaan teillä on? No tähän maisemaan tai yleensäkin luontoon, niin minulla on ollut ihan lapsesta asti, kun mä olen saanut kasvaa maaseudulle ja sitten kun olin ensinnäkin tietysti lapsuuden mennyt ohi, niin sen jälkeen kun tuli sitten perhettä ja lapsia, niin meillä oli semmoinen tapa, että lähdettiin joskus jopa yöllä 2 aikaan, 3 aikaan sitten kiertämään luontopolku, minkä me teimme silloiselle vapaa-ajanasunnolle ja kuuntelemaan vähän ja taistelemaan metson kanssa ja katselemaan, miten luonto herää. Ja tietysti kun ikäni olen asunut järven rannalla. Ja nyt tietysti jos ajatellaan tätä nykyistä asuinpaikkaa, niin kyllähän mä tietysti kun nyt olen ollut hyvin paljon näissä vesienhoidon taustaorganisaatiossa ja niissä mukana, niin tietysti se on tuonut siihen sitten sitä uutta kulmaa, mutta ikäni olen ollut kalastaja, ympärivuotinen kalastaja. Ja se on ollut minun pääharrastukseni. Minä en metsästä, mutta minä kalastan. Kesät, talvet ja talvi on aina tämmöiselle vapaa-ajan kalastajalle minun mielestäni kaikkein parasta aikaa. Silloin ei tuule, silloin on helppo velkkojen kanssa pelata. Ja tietysti nyt kun puhutaan Kyyvedestä, mikä tuolla näkyy, niin oikeastaan tämä paikkakin, missä me nyt ollaan, niin siinä oli hyvin painava syy tämä Kyyveden ranta, koska en ole koskaan aikaisemmin ollut Kuhajärven rannalla. Tämä on Suomen ykköskuhajärvi. Ja tietysti nyt kun veneilen ja muuta, niin että kyllä mulla verronkin nyt tämä eläkeaika, niin se mitä minä olen, niin se on aina luonnon lähellä. Ja sen takia mä täälläkin nyt olen. Mikä oli sitten se hetki ja tilanne, että ihan ensimmäistä kertaa aloit miettimään, että hetkinen, mitäs nämä turvetuotantoalueet oikein tekevät näille meidän vesillemme? Turve tai ylipäätänsä vesien likaantuminen, kyllä se oli, siitä on varmasti jo nyt 40-45 vuotta, kun ensimmäisen kerran siellä, missä asuin, niin keskustelin muistaakseni hän oli sen nykyisen kaupungin entisen kunnan ympäristölautakunnan puheenjohtaja ja kutsuin sinne mökille, niin silloin jo havaitsin, että nyt ei ole kaikki hyvin, että tämä kirkas vesi rupeaa pilaantumaan, mutta sitten tietysti sielläkin jo seurasin turvetuotantoa, mutta erityisesti sitten kun tulin tänne. Ja täällä rupesin kiertelemään noita turvesoita ja katselin, miten se turvetuotanto, kun vettä tuli, niin miten se meni tuonne jokiin ja järviin. Ja sitten tietysti nyt kun olen ollut tuossa ELYn vesienhoidon yhteistyöryhmässä tai maakunnallisessa yhteistyöryhmässä ja siinä neuvottelukunnassa, niin sitä kautta on tietysti sitten tullut ihan tämmöinen virallinen ja voi sanoa, että analyyttinen ja voisi melkein sanoa tieteellinen tai poikkitieteellinen näkemys näihin sitten omien aistihavaintojen lisäksi. Tässä Kyyveden ja lähivesistöjen alueella on aika paljon turvetuotantoa. Minkälainen se tilanne on? Täällä on myös paljon mahdollisuutta käytännössä kasvattaa sitä turvetuotantoa. Niin miltä se kokonaistilanne näyttää? No kyllähän täällä on taitaa Etelä-Savossa ajatellaan, niin suhteessa eniten olla tätä turvetuotantoaluetta, kun tämä on hyvin suoperäistä ja kyllähän se tilanne näyttää siltä, että täällä on Kyyvesi on pilaantunut, mutta erityisesti täällä on Kangasjärvi, joka on oikein pilottikohde, joka on minun mielestäni niin se on tosi huonossa kunnossa ja ylipäätänsä kyllähän täällä kun vaan käy näitä millä turvesuolla tahansa ja katselee sitten minkälaista tavallaan jätettä siitä menee, niin se kertoo sen. Ja täällä Etelä-Savossa on näitä turvesoita, potentiaalisia turvesoita on 186, että Maakuntaliitto on nyt laittanut onneksi tällaisen tiedon tänne meille järvien rannoille. Geologit ovat sitä tutkineet ja muun muassa nyt suoraan tämän Kyyveden ympärillä on yli 50 turvesuota, joka on geologian mukaan turpeenottokelpoista ja se on tosi suuri uhka, koska Kyyveden pintaveden laatu on kuitenkin se on tyydyttävää, hyvää ja sitten sieltä Lahdissa niin jopa heikompaa. Kuinka nopeasti viime vuosina Kyyveden vedenlaatu on heikentynyt? No se on ollut sillä lailla, voin sanoa, että kun mä olen seurannut sitä tuolta Pieksämäen suunnalta Nykälästä, kun on tullut se veden väri muuttunut
tapahtunut, niin nyt kun mä 2008, koska minä sen oivalsin, kun olin vetouistelulla kuhaa vetämässä tuolta ihan pohjoispäästä ja rupesin sitten seuraamaan sitä, niin nyt se on tuossa Kuvanssin selällä. Ja se on oikeastaan ihan sama minulla aistihavainto kuin mikä on nyt tuossa uudessa tulevassa vesienhoitosuunnitelmassa. Se on elyn toimesta muutettu sitten tyydyttäväksi se pintaveden laatu. Et sinä aikana, mä en osaa ihan sanoa paljonko siinä on kilometriä, jos minä heitän semmoisen 5-10 kilometrin välillä, niin siinä se on tullut. Mutta siinä tosin nyt ei voi sanoa, että se ei ole niinku pääsääntöisesti kyllä turvetuotannon aiheuttamaa se. Siellä on typpi ja fosfori, mutta kyllä turve pilaa, voi sanoa, että aika nopeasti, koska pintavellutuskenttien, kun yli menee sieltä niiden reunojen yli, niin se saattaa olla ihan muutama päivä ja sen jälkeen se sitten rupeaa näkymään. Kyllähän tietysti vuosia kestää, jos on ihan kirkasvetinen järvi, ennen kuin se sitten, kun sinne menee sitä humusta ja kiintoainetta että rupeaa näkymään, mutta yleensä voisin sanoa näin, että kun olen paljon kiertänyt turvesoita, niin siellä missä turve, niin siellä on vesi pilaantunut. Paljon myös sanotaan sitä, että ei se turve yksin tai että turve ei ole se pahin, vaan että myös metsäojat ja maatalous ovat niitä, jotka samentavat ja pilaavat vesiä. Minkälainen käsitys tästä? No kyllähän se totta on, jos ajatellaan kokonaisuutta kuitenkin, koska eihän turveteollisuus ole, se on hyvin pieni osa, mitä se meidän maa-alasta Suomessa on. Niin tottahan se on näin, että maatalous ja metsätalous, nehän on ykkösen, niin kuin tuossakin äsken puhuin, että typen ja fosforin tulo tuolta pohjoispuolelta, Pieksämäen suunnasta, Nykälän suunnasta, niin se on 60%. Siinä ei ole kuin asiantuntijoiden arvioiden mukaan alle 10% on turpeen osuus. Että kyllä se totta näin on kokonaisuudessa, mutta edelleen siellä missä turve, siellä vesi pilaantuu. Ja se on ykkösaiheita siellä. Täällä on Vapo myös yrittänyt kehittää menetelmiä, että sieltä turvesuoilta ei valuisi niin paljon sitten jäämiä tuonne vesiin. Onko niistä ollut minkä verran apua ja minkälaisia keinoja on käytetty? No minä muutaman päivän sitten, ennen kuin te soititte, niin kierin täällä 3 turvesuota ja kyllä sillä lailla on havaittavissa, että se on niin kuin kehittynyt siellä, mutta esimerkiksi tuossa Ropolan suolla, missä nyt sitten katsottiin vielä, että mitä tämä kemikaliointi niin kuin aiheuttaa ja merkitsee, niin kyllä se ihan kemikalioinnin jälkeen en haluaisi omaan rantaani semmoista vettä, mitä sillä tuli. Tai sitten tuolta Virjansuulla, jossa se on ihan punertavaa se kemikalioinnin jälki, joista on dokumenttia tuossa mulla tietokoneellakin. Sellaista se on. Kyllähän tietysti Vapo on yrittänyt tehdä, että siitä täytyy antaa tunnustus, mutta se on ilmeisesti nyt, että meillä ei oikein tutkita riittävän perusteellisesti. Ei ole mitään laajaa tutkimustyötä, että mikä tämä on se lopputulos, kun sinne nyt pannaan lipeää veteen ja tosiaan pannaan rautaoksidi ja se näyttää olevan, että se rautaoksidi, niin se kiteytyy sitten niin kuin joku metalli tuonne järven pohjiin ja on tässä minä en ole asiantuntija, mutta kun sitten näitä niin sanottuja asiantuntijaa tai kalastajia kuuntelen sanoa, että jos sinne kala kutee siihen, niin se ei mene mönkään, se ei onnistu sitten. Kyllä mä väittäisin, että Suomessa ei ole vielä paneuduttu tähän niin kuin riittävästi. Minä en periaatteessa ole mikään turpeen vastustaja, mutta minusta on tullut se, koska se nyt hoidetaan erittäin huonosti täällä. Siinä on sitten oikeastaan tietysti lainsäädäntö on selkeä, mutta myös viranomaistaho on lepsua. Et turpelupia annetaan liian helposti ja ennen kaikkea valvonta ei toimi. Että kyllähän tämä on oikeastaan tämmöistä kansalaisjärjestötyötä ollut tällä hetkellä tämä valvonta ja vain sillä lailla on saatu turveteollisuutta pikkusen raameihin painostamalla viranomaisia. Oikeastaan sitä kautta se on ollut ja kyllähän tietysti toisaalta tietysti tämä EU-vesipuitedirektiivi ja ne EU-maiden vesienhoitosuunnitelmapakot, mitkä on tullut sitä kautta, niin minä väitän, että se on yksi Suomen pelastus ja pitäisikin lähteä nyt siitä, että enemmänkin me, jotka
seuraamme tämä turveteollisuutta, niin vaikuttaisivat tätä virallista kautta, että se ei onnistu lehtien kirjoitusten kautta ja verronkin, jos siinä on vähän epämääräisyyttä, että ei ole riittävää asiantuntemusta, että kannattaisi nyt entistä enemmän niin lähteä siitä, että esimerkiksi vapaa-ajan asukkaat ja kalastusalueen johtohenkilöt niin hakeutus näihin virallisiin organisaatioihin tai niiden kanssa yhteistyöhön tai elyn kanssa, joka on valvova viranomainen yhteistyöhön. Ja sitä kautta niin kun tulisi molemmin puolelle sitten sitä tietoa ja ammattitaitoa. Koska kyllä tämä on niin suuri kysymys tänä päivänä, että ei se pelkästään se, että täällä sitten kun turvelupia kansalaisten toimesta lähdetään antamaan muistutuksia tai vastustelemaan tai ne menee tuonne johonkin Vaasan hallinto-oikeuden, niin kyllä siihen pitäisi nyt niin kuin saada se nyt niin kuin järkevämpään suuntaan. Ja se on se laki ja lupaehdot ja viranomaisvalvonta. Tuossa tulikin jo esille se, että kansalaisten oma tämmöinen aktivoituminen on aika tärkeässä roolissa. Miten se täällä Kyyvedellä lähti liikkeelle? Mitä kaikkea täällä on tehty ja miten niitä verkostoja rakennettu? No ehkä siinä, minä nyt tietysti tiedän hyvin paljon historiasta, mutta se oli täällä aika vaisua, koska Kyyveden ympärillä on niin paljon tätä turveteollisuutta. Ja luonnollisesti sitten täällä on turveyrittäjiä, eikä siinä mitään, ei se niiden turveyrittäjien ja niiden alihankkijoiden vika ole, että jos tämä turveteollisuus toimii näin, mutta se oli ilmeisesti silloin, kun täällä on sitä niin paljon, niin naapurit, ne jotka eivät ole turveyrittäjiä, niin ne varmaan näki, mitä täällä on ongelmia. Mutta naapurisuvun kannalta oli hiljaa ja sitten kun mä tulin tänne, niin mä kun tästä vaistosin ja näin tästä vähän tämän Kyyvedenkin tilan, niin mä kirjoitin paikallislehteen semmoisen aika tiukan ja avoimen kirjeen ja sitten pyysin tuonne eräiseen paikkaan sitten ihmisiä, että ruvetaanpa keskustelemaan ja mietitään, että pitääkö nämä minun kirjoitukset paikkana. Ja toinen se oli sitten, että mä sain hirmu paljon sitten sen kirjoituksen jälkeen puhelinsoittoja myös. Ja heti havaitsin, että mistä on kysymys. Ja sitten kun mä pääsin siitä koko ongelmakentästä kiinni, niin että en minä rupea yksin tuohon, enkä halua edes pääoperoija olla tuossa. Ja onneksi täältä sain sitten, mä nyt voisin sanoa ihan nimenäkin, Yrjö Takkisen, joka oli ollut hotellin ravintoloiden johtotehtävissä ja huomasi, että Yrjöhän on erittäin suuri potentiaali ja Yrjöllä on siihen aikaa. Ja hän on sitten oikeastaan ruvennut myös paneutumaan porukalla. Me aika paljon silloin alkuaikaan näitä asioita pohdittiin ja Yrjö erikoistui sitten tukemaan ja selvittämään itselleen, kun tuli näitä turvelupapäätöksiä ja kansalaiset rupesivat nurisemaan, että mitenkä niihin nyt sitten kannattaa ruveta vastineita antamaan. Ja Yrjöllä on se spesiaali ja nyt kun mä olen aluejohtokunnan puheenjohtajana täällä Haukivuorella, niin mulla on tietysti oma rooli ja me nostettiin se tietysti heti. Aluejohtokunta on toiminut täällä 2007 vuodesta lähtien, niin muun muassa Kyyvesi ei ole ollut siinä strategisena kohteena, että me nostettiin se sitten ykkösasuessa, koska tämä on niin merkittävä järvi. Ja tämä on nyt tietysti oikeastaan esimerkki siitäkin, että joka puolilla niin kannattaisi vähän miettiä. Näin se on lähtenyt, mutta kyllähän tämäkin on hirmu tuskaista ja raskasta työtä, jos yksilöt lähtee tekemään. Siinä menee paljon aikaa ja pitää olla pää ja jalat ja sydän kunnossa, että siitä jaksaa. Että kyllähän tämä jatkossa vesien omistajien tahot ovat oleellisia. Siis silloin siellä on kalastusalue ja osakaskunnat. Et sinne se pitää se painopiste mennä ja nyt se on menossa sinne. Että meillä on kalastusalueelle tuli uusi puheenjohtaja, hän on ottanut tomerasti tätä, onhan täällä ollut Kyyvesi kuntoon työryhmä, sekin on tehnyt jo aika hyvää työtä tässä muutaman vuoden, mutta nyt elyn toimesta, osittain meidän pyynnöstä, niin perustettiin elyn, minä olen käyttänyt siitä johtoryhmän, mutta se on vesienhoidon toimintaryhmä täällä ja sinne valittiin 9 henkilöä eri tärkeistä sidosryhmistä ja nyt se sitten lähtee. Kalastusalue on laatimassa tänne strategiaa ja toimintasuunnitelmaa, miten tähän vesienhoitoon
sen kuntoon niin kuin kiinnitetään huomiota. Samoin se on sitten muun muassa aluejohtokunnan 3. tärkeimpänä strategiakohteena sekä myös tämä vesienhoito, mutta sitten tietysti tämä Kyyveden muutenkin esille nosto ja sen vahvuuksien. Tämän timaatin saaminen uuteen arvoonsa Mikkelin kaupungin sisällä. Minkälainen työkalu tuo yhteistyöryhmä käytännössä voi olla? No se on tärkeä työkalu, koska siinä nyt jos lähdetään, että kerrotaan ketä siinä on mukana, tietysti siinä on ELY, siinä on Mikkelin kaupunki, Kangasniemen kunta, siinä on metsätaloussektori, siinä on maataloussektori, vapaa-ajan asukkaat, aluejohtokunta. Tulikohan nyt kaikki, mutta joka tapauksessa tämmöinen porukka, jotka ovat hyvin keskeisiä myös sitten, että siinä on näitä, voisiko sanoa, resurssitaustoja mukana. Mutta sitä johtaa kalastusalueen puheenjohtaja, koska kyllä tämä vesialueiden omistajien mukaantulo, se on tärkeä ja kalastusalue minä olen sanonut, että se on puolijuridinen organisaatio, että jos kalastusalue kirjaa jotain vesienhoitoon liittyvää, esimerkiksi, että tähän järveen, missä ollaan, ei saa turvetta laskea ennen kuin tämä pintaveden laatu on hyvä, niin se on niin tärkeä lausuma, kun se tulee kalastusalueen tai siellä, missä ei ollut kalastusalue, ehkä osakaskuntienkin lausumana, niin onpa siinä viranomaisten kyllä aika vaikea niin kuin lähteä sitä ylittämään. Totta kai sinne tulee sitten niitä turpelupia, mutta kuitenkin näillä on suuri merkitys. Ja kyllähän nyt kun katsotaan uutta kalastuslakia ja erityisesti vesilakeja, niin se on koko ajan lähtökohta on se, että vesialueiden omistajat, ja ne on silloin kalastusalueet, osakaskunnat, ne tulee entistä enemmän vastaamaan näistä asioista ja niiden pitää ottaa vastuuta, koska myös sitten koko ajan valtio eli Suomi, kun on vähän tämmöisissä ongelmissa, niin siellä on pienentyneet hurjasti nämä määrärahat, mitkä tulevat vesihoitoon, niin silloin se on niin kuin täällä vesialueilla on pystyttävä analysoimaan nämä tilanteet, pystyttävä tekemään niihin sellaiset toimintasuunnitelmat ja totta kai sitten siihen lähtee viranomaistahot mukaan, niin kuin ELYkin, onhan ELY kyllä määrärahoja ja sitten tietysti kunnat tai kaupungit, niillähän on vastuu myös tästä. Siellä on ympäristösektorit ja ylipäätänsä, niin onhan se nyt jo jokaisen kaupungin ja kunnan niin kuin imagon kysymyksiä, että eihän kaupungin alueella saa olla vettä, joka on menossa pilalle. Ja kyllä niin kuin tietysti ajatellaan Etelä-Savoakin, tämä on Suomen niin kuin toiseksi laajinta vapaa-ajan asumisaluetta. Varsinais-Suomen jälkeen täällä on 45 000 vapaa-ajan asuntoa ja Etelä-Savon elinvoiman kannalta on erittäin tärkeää, että tänne saadaan lisää. Ja sen takia täällä pitää työskennellä, niin kuin tietysti koko Suomessa, mutta ennen kaikkea myös täällä työskennellä, että veden laatu on sellaista, että siellä voi ihmiset olla virkistäytyä, siellä voi kalastaa ja siellä voi harjoittaa ammattia. Että uskaltaa lehmiä laskea juomaan vettä tai uskaltaa lapset mennä uimaan. Minkälainen vuoropuhelu näillä teidän verkostoillanne on tällä hetkellä Vapon suuntaan? No kyllähän tietysti Vapo nyt, kun täällä on myös ihan lähellä 2 kemikaliointipistettä, niin sehän on sillä loppujen aika aktiivista. He nyt käyttelee meitä siellä meillä katselemassa ja onhan täällä on Kangastiemellä muun muassa Puulan toimesta järjestetään aina 2 vuoden välein hyvä seminaari ja huomasin, että yhteistyöryhmä oli tullut Vapon edustajakin. Että kyllähän tietysti Vapokin omalla laillaan yrittää ja kun nyt olen tuolla soilla käynyt, niin huomaa, että kyllähän siellä kehittyy ja ainakin soiden ympäristöt, että sillä on helpompi liikkua, että nyt ei enää tarvitse kumikengissä kävellä, että sillä on niin hyvät autotiet kaikkien vesialtaiden välissä ja pääsee niitä kyllä katsomaan ja ei sillä puomit ole kiinni niin kuin ennen vanhaan tai lukossa, että ehkä sillä lailla tämä, niin kuin sanotaan, se avoimuus on kuitenkin tullut ja ehkä siellä yritetään, mutta minä en ymmärrä, miksi siellä ei nyt saada asioita kuntoon, kun puunjalostusteollisuus on 70-luvulla, 80-luvulla sai nämä oman asiansa järjestyksen, niin eikö sitä voisi ottaa vähän oppia. Ja kyllähän tämä nyt ihan tämmöisellä lautamiesjärjellä, kun käy tuota soita katsomassa, niin edelleen sanon, että pintavalloituskentille metri lisää reunoja ja kemikaaliointi tai ylipäätänsä tämä vedenpuhdistus, niin siinä pitäisi nyt tutkia ihan avoimesti ja panna siihen resursseja, että mikä on se aine. Ei se ole näköjään tämä rautaoksidikaan, eikä se taida olla tuo lipeäkään,
mitä siellä nyt on, mitä laitetaan näihin vesiin. Että kyllä tässä on paljon töitä. Totta kai tietysti vähän samoja elementtejä pitäisi löytyä niin kuin myös metsäojitukseen. Että ei saa enää niin kuin suoria ojia laskea järveen. Ja nythän on, kun silloin aikoinaan 70-luvulla, kun oli tämä metsäojitusbuumi, niin nythän niitä ollaan putsaamassa. Että ei tässä nyt passaa pelkästään niin kuin turveteollisuutta ehkä syyllistää sillä lailla, vaan kyllä nyt pitäisi koko laaja organisaatiotaho, mikä on esimerkiksi metsäteollisuuden osalla, siellä on paljon, siellä on myös rahaa. Ja samoin maatalouden organisaatiot niin entistä enemmän kiinnittää huomiota näihin asioihin, koska yksi ongelma, joka ei pelaa, on se, että kaikki nämä oikeastaan toimii omaa valvonnan alaisena. Eli siellä jokainen toimija itse on vastuussa siitä, koska ei nyt viranomaisilla niin kuin elyssäkään ole resursseja ja edelleen koko ajan supistetaan. Että siellä on yksi mies jossain maakuntatasolla, joka vastaa turveteollisuuden valvonnasta, yksi mies, joka vastaa metsäasioista, yksi mies, joka vastaa maataloudesta. Ja niillä on kuitenkin, niin kuin täälläkin, vaikka pataan esimerkin metsämiehestä, niin hänellä on 5 isoa laajaa vesihoitoprojektia tässä maakunnassa, ja niin on varmaan muuallakin Suomessa, niin kyllähän se nyt jo käsittää kuka tahansa, että ei ne nyt sitten joudua katselemaan tuolla, miten sille metsäosia tehdään tai lasketaan. Niin on luotettava se, että mitä suunnitelmat tulee heidän eteen ja uskottava, että näinhän se toimii, tai kun annetaan omavalvontaraportteja. Mutta elämä on vähän sellaista, että silloin kun on vapauksia, niin kaikki ei ole niin vastuullisia, että toimivat sitten sen mukaan, mitä lainsäädäntö tai lupaehdot edellyttävät. Kuinka suurena uhkana näette tällä hetkellä sen, että turvetuotanto jollakin tapaa poliittisessa päätöksenteossa näyttäisi kuitenkin tällä hetkellä olevan aika korostuvassa merkityksessä? Niin, yleensäkin tämä bioenergia. Siinä on nyt suuri riski, kun katsoo niiden poliitikkojen lausuntoja nyt. Ja kun katsoo, siellähän on Vapon hallintoneuvostohan näiden poliitikkojen miehittämänä, että sepä se on mielenkiintoista tässä nähdä, vaikka täälläkin kun käy poliitikkoja, meillä on ollut näitä erilaisia seminaareja, niin johtavat poliitikot puhuu, kun kysytään, että miten sitä pannaan kuntoon, puhutaan nollatoleranssista. Me en ole vielä päässyt ihan selviltä, mikä se nollatoleranssi sitten käytännössä on, kun kuitenkin edelleen tällä lailla tämä elämä jatkuu. Ja nyt verronkin tietysti on toinen suuri uhka sitten tähän, kun nyt nämä geologit ovat tosiaan arvioineet nämä Suomen suot, niin kuin mä aikaisemmin mainitsin. Ja on todettu, mitään muutahan geologit eivät arvioi kuin sen suon turpeenottokelpoisuuden. Ja täälläkin tämä 186 suota, niin siinä on toinen sitten nyt, että nyt on luotu tavallaan edellytykset siihen, tutkittu, ja nyt on tämä poliittinen buumi hyvin vahva. Bioenergia ja sitten yhtenä hyvin merkittävänä osana siinä tämä turveteollisuus. Siinä on suuri nyt riski. Pahaa jälkeä tulee, jos se menee nyt niin kuin vähän tähän mennessä sijat pellossa tämä homma. Että ei, sekin minua on jo ihmetyttänyt, kun aina keskustellaan näistä asioista, niin sitten todetaan niin kuin ihmeellisenä se, että kun tulee rankkasateita tai sataa, niin sittenhän siinä nyt voi käydä, että pintavalutuskentät menee yli tai muuta. Niin minusta tuntuu, että mä oon kohta 70 vuotta elänyt, niin minäkin ymmärrän, että kyllä täällä Suomessa aina välillä sataa. Että se nyt ei pitäisi olla mikään ihmeellinen juttu tajuta, eikä se käy selityksiksi. Että mä sanoisin, että mä olen elämäni varrella oppinut semmoisen moton, että se, joka tahtoo löytää keinot, mutta se, joka ei tahdo löytää selitykset. Ja erittäin hyvin tämä nyt voisi saattaa tämän turveteollisuudenkin johdon ja Vapon johdon tiedoksi hallituksen seinälle. Eri puolilla maata siellä ollaan varmasti vasta heräilemässä näiden asioiden kanssa, niin mitä semmoisille aloitteleville ihmisille sanoisit, jotka eivät vielä tällä hetkellä tiedä, että kohta heidät leimataan turvetuotannon vastustajiksi? No minä sanoisin juuri näin, että tässä kannattaa sitten niin kuin sparrata hyvin paljon viranomaisten
kanssa ja sitten tietysti ihan niin kuin porukalla pohtia. Ja minun mielestä juuri tämmöiset seminaarit, mitkä niin kuin tuolla Puulla järjestää tuolla Kangasniemellä on ollut, niin nehän sitten avaa, koska siellä on ammattilaisia ja eri osapuolia. Totta kai siellä saa olla ja pitääkin olla Vapon mukana ja niin edelleen, mutta sitä kautta se lähtee sitten. Ja tietysti liittymällä näihin, esimerkiksi tuolla Turvehait, tuollahan netissä, niin siellä on vaikka minkälaista. Minun täytyy ihan rehellisesti sanoa, että mullekin tuli niin paljon sitä tietoa, että kun mainitsin tuo yhden henkilön, joka niin hän suodattaa mulle tänä päivänä, kun ei mulla sovi tietokoneelle, kun on nyt sitten vielä näitä muitakin asioita. Että kyllä tänä päivänä on tietoa saatavilla ja joka alueella nyt avoimesti niitä otetaan näitä ongelmia esille, niin muun muassa tässä on näitä keinoja. Pääsee aika hyvin sisälle tai vierailemalla siellä alueella tutustumassa, missä tiedetään, että näihin on paneuduttu. Ja nyt kun täällä on näitä pilottialueita, muun muassa Puulahan on täällä ja nyt meillä varmasti hyvin järjestäytyneesti ja hyvin perehtyneisesti ja perusteisesti lähdetään täälläkin niin kuin etenemään. Ja kyllähän Pohjanmaa on, melkein minä sanoisin näin, että siellä on melkein vielä aktiivisemmin kuin esimerkiksi täällä Etelä-Savossa on ja siellä näyttää olevan, siinähän on nyt tässä turveteollisuudessakin tietysti yksi vaihtoehto, jos tämä ei homma toimi, niin sitten nostaa näitä rikosjuttuja ja siellä näytetään niitä nostavan. Täällä ei ole vielä rohjettu siihen ja on todettukin, että yritettäisiin nyt niin kuin muuten nämä hoitaa ja saada niin kuin viranomaistahot siinä skarppaantumaan. Jos lähivuosina Suomessa kokeillaan ympäristösovittelua, niin voisiko turvetuotanto olla sellainen, missä sitä voisi tehdä? Tässä on käytännössä yksi iso vastapuoli ja sitten on näitä viranomaistahoja, sitten on paljon itsenäisiä eri tavalla niin kuin aktiivisia ryhmiä. Että tuntuuko siltä, että jotain yhtenäistä linjaa voisi löytyä, jolla voisi tämmöisen ympäristösovittelun niin kuin yläkäsitteen heittää päälle? Kyllä minä melkein sanoisin, että tämäkin rumpa, missä tässä itsekin on ollut ja ollaan täällä, niin tämähän on ollut sitä ympäristösovittelua, niin ei siitä tule tällä hetkellä. Ei se sillä lailla onnistu, koska veronkin tässä tämä siis poliitikot ei tunne tätä tilannetta, ei tunne mikä on niin kuin todellinen käytännön tilanne. Kyllä minä sanoisin edelleen näin, että lainsäädäntö, lupaehtojen skarppaaminen, lupaehtojen mukainen toiminta, niin siinä on se kaikkein oleellisin asia. Totta kai aina tekeville sattuu, se on niin kuin ymmärrettävää ja se on inhimillistä, että eihän sitä nyt koskaan päästä semmoiseen 110% tilanteeseen, mutta kyllä se tämä puoli pitää, tämä on hirmu raskasta olla tällaisena yksittäisinä kansalaisina lähteä tähän Sordinoon mukaan ja juuri tämmöisiä, että olla kirjoittelemassa Vapolla pitkään aikaa on, tai ylipäänsä turveyrittäjä, on nyt muitakin kuin Vapo, niin kun haetaan turvelupia, niin siellä on juristit ja ala-ammattilaiset valmistelemassa monta vuotta ja sitten kun tulee tämä, niin kuukaudessa pitää täällä normaalin kansalaisen, joka vaan kalastelee rauhallisesti tuolla, niin 1-2 hypätä sitten tähän myllyyn, niin miten se tämmöinen järjestyy? Ei se ole. Ja sen takia Vapo on saanut nyt näitä, ja tietysti onhan tässä ollut lainsäädäntökin takana, että ei ole tarvinnut lupia. Ei ole tarvinnut lupia, että tämä 10 hehtaarikin on ollut rajattu. Nythän nämä on vasta tullut luvan piiriin, mutta kyllä tämä on sellaista sordinoa, että kyllä sen soisi niin kuin poistuvan ja saada sitten niin kuin ihan tätä niin kuin normaalia elämänmenoa, lakiluvat ja sitten entistä enemmän kalastusalueet ja osakaskunnat noin yhteisönä ja organisaationa pitää sitten huolta. On Olli kyllä, että meillä on tämmöinen aktiivinen kansalaisjärjestötoiminta ollut, muuten meidän veet ne olisi kyllä soppaa tuolla. Saisi aamupuuroa käydä aina kattelemassa. Onko jotain semmoisia keveitä keinoja, mitä sitten maalikkona voisi tehdä, kun tällaiseen aktivismiin lähtee mukaan, ilman että siinä hirveästi tarvitsee rahaa laittaa peliin? No kyllähän tässä on hirmu paljon ihan rannan omistajallekin mahdollisuuksia, että esimerkiksi kun on rantakorteikkoja tai limakkoja tai muita, niin kyllähän tämmöinen veden kierto
on hyvin tärkeää, niin voi niin kuin putsailla. Mä voin henkilökohtaisesti sanoa, että mulla on siihen välineet, että missä tahansa minä olen ollut asumassa, niin kyllä minä rantani putsaan. Tämäkin on ihan kirkasta. Tässä oli aika paljon ulpukkaa ja lummetta ja limaa ja kortteikko, kaikki on poissa, ja kun niitä muutaman vuoden tekee. No toinen on sitten tietysti, että esimerkiksi kalastusalueelle aktivoidaan tai osakaskunnalle aktivoidaan tai elylle, että ihan kaloista. Siellähän on elohopea-testejä muun muassa. Ne on hirmu hyviä. Siellä kyllä paljastuu sitten, jos tulee niin kuin töhnää järveen. Ja onhan nyt rakennellaan näitä kosteikkoja, että näitä tehdään tällä hetkellä niin kuin yleensä näiden vesihoitosuunnitelmien pohjalta, mutta kyllä yksittäiset ihmiset, täälläkin on esimerkkiä jo tällä alueella, että täällä on ihan yksittäiset maanviljelijät ryhtynyt tekemään niin kuin kosteikkoa ja sitten pienkalan pyynti, poistokalastus, se on erittäin tärkeä, roskakala, kun ajatellaan nyt niin kuin särkikalaa ja lahnakalaa, ahvenkalaa ja se on yksittäinen ihminen voi ihan samalla lailla niin kuin sitten harrastaa poistokalastusta ottamalla pienempisilmäisiä katiskoita tai rysäpyyntiä tai tällaista. Että kyllä tänä päivänä voi tehdä hirmu paljon oman rantansa ja oman järvensä eteen. Ja ihan voi sanoa, että tuommoisena kylinä tai Järvi-Suomen kylätkin voisi niin kuin aktivoitua. Se on hyvin aktiivinen organisaatio, toimii täälläkin maakunnassa, niin sinnekin yhdeksi pointiksi sen, että kylät itse rupeavat sitten toimimaan. Mä olen edellisellä kerralla olin hyvin aktiivisesti mukana. Otetaan se nyt siellä Kiuruveen Toiviaisjärvessä. Siellä meillä niin kuin kylä lähti ensinnäkin hoidettiin järven ympäristökuntoa ja perustettiin sitten tämmöinen vesienhoitoporukka veronkin sinne alkuvaiheessa. Ja kun me oltiin aktiivisia silloin, kun alkoi tulla EU-raha, niin me saatiin pikkujärveen 3 kilometriä pitkä järvi ja sinne rakennettiin muun muassa pato ja kaikki, ja sillä lailla yritettiin saada niin kuin sitten järvikuntoon, ja siellä poistettiin juuri kaislaa ja omatoimisesti ja tällaista, että tämä on kyllä semmoinen tärkeä pointti, että vaikka tässä nyt puhutaan juuri näistä laajemmista organisaatioista ja yksityisen ihmisen aistihavainto seuranta, niitä kannattaa myös tehdä ja sitten esimerkiksi ihan veden väri. Että ei se tarvitse, kun laittaa muutaman metrin puun ja sen päähän valkea lappu ja kattelee veneestä, että kuinka syvälle tässä näkee. Jos ei jo kertoo hyvin paljon se, että jos ei ala näkyä kuin metri tai alle metri tai puolitoistakin, niin silloinkin on jotain mätää siinä vedessä, jos se on niin kuin vähän tummaa. Toki tummavetisiäkin järviä on, ja sekin on aika jännä homma, että loppujen lopuksi, jos on puhdas tummasvetinen järvi, niin se onkin hyvä, koska auringon säde ei pääse sitä läpi. Kirkasvetisissäkin järvissä, jos auringon säde pääsee läpi ja siellä on semmoista humusta tai kiintoainetta, sieltä voi ruveta tulemaan leväkasvua. Että jossain määrin, kun oikealla tavalla tumma vesi, niin se onkin hyvä. Se estää sitä levän kasvua. Tässä on nyt tehty paljon töitä siitä vuodesta 2007 alkaen. Kuinka paljon niitä töitä vielä on edessä, että tuo Kyyvesi säilyy nykykunnossa? Ehkä tuosta vielä vähän vedenlaatu paraneekin. Kyllä minä uskon, että kyllä täällä vielä on sukupolville kaikille töitä. On se päivänselvä asia, kun niin kuin todettiin, että tässä on kaikki nämä lohkot, metsä, maatalous ja turveteollisuus. Ja jos verronkin vielä tämä ilmastonmuutos aiheuttaa nyt mitä ennustetaan, että vesimäärä ylhäältä lisääntyy ja muuten, niin sehän on selvä. Niin kuin nytkin on nämä tulvat ovat hirmu pahoja. Ne viepi sekä turveteollisuuden töhnät järviin että jokiin, ja aivan sama juttu se on tietysti nuo järvien rannat huuhtoutuu nyt siltä kaikki moskat ja metsäojat ovat vettä täynnä ja tulee vettä sieltä, että näähän on tosi suuria niin kuin ongelma-aikoja ja uhkia silloin tietysti, että kyllä mä uskon, että töitä tulee olemaan jatkossa, ehkä enemmän jopa kuin tänä päivänä. Tänä päivänä, jos tuo vesimäärä alkaa olla noin voimakasta taivaalta. Minkä asioiden kanssa sitten näiden meidän tuoreiden optimististen kansanedustajien pitäisi olla hereillä? Mistä kulmasta tarttua tätä asiaa? No kyllä minusta tuntuisi, että heidänkin pitäisi jalkautua
torilta metsää, torilta soille. Että minäkin olen ehdottanut monelle, että tulkaa, kyllä me voidaan tämä näyttää, se on niin helppo. Ei se ole sen kummempi asia. Linja-autoa vaan ja pari keikkaa, ja ei pelkästään Vapo-ohjaamana, vaan ihan tulla tänne kalastusalueiden vieraaksi ja sitä kautta käydä tuolla ja käydään osoittamassa. Ja tietysti kyllähän tänä päivänä on jo hirmu paljon noilla neteillä ja kuvamateriaalia. Täälläkin on Kyyveden alueella valtavasti näitä meidän materiaalia on käytetty ympäri Suomea. Ja se on tuon Takkisen Yrjönkin ansiota. Yrjö on hirmu paljon vilmannut. Näitä ei voi muuksi muuttaa. Se on vaan pitäisi nyt niinku uskoa ja katsoa niitä. Ja sitä kauttahan mekin on saatu täältä niin kuin pontta ja voisiko sanoa uskottavuutta, kun eihän se tämmöinen kahdenkeskinen sparrailu, oli se sitten Vapon johtajan tai jonkun meidän kansalaisjärjestöihmisen kanssa, ei se sitä paranne tai väittelyt tuolla jossain yleisötilaisuuksissa, mutta sitten täytyy olla faktoja. Ja tänä päivänä on nykytekniikalla vaikka minkälaista faktaa saatavilla. Tuleeko mieleen sellaisia asioita, mitkä meidän olisi hyvä laittaa tässä nauhalle tähän liittyen vielä? Siellä on aika hyvin avattu sitä ja selkeästi tuota kokonaisuutta. Minä en osaa tietää, mitä teillä on nauhalla. Tämä kaikki, mitä on puhuttu niin, nauhalla. Niin. Joo. Jäikö sieltä jotain semmoista kulmaa vielä, mikä olisi hyvä pistää sinne mukaan? Elystä tuli nyt aika semmoinen rakentava kuva. Aviin ei tässä nyt puututtukaan. Ja katsopas siellä joku. No kyllä me puututtiin lupaehdot. Niin, lupaehdot sen verran. Joo. Se on koska se avihan se määrittelee sen luvan. Joo. Aina avi antaa luvan. Joo. Sitten mä mietin sitä, että kun tuossa kalastuksesta puhuttiin ja kalastusalueista, että onko ne sitten ihan pikkuasioita, tavallaan ne kosteikkosuunnitelmat tai sitten ne roskakalastusjutut tai semmoiset? No ei niitä paljon muita, tietysti ei niitä paljon nyt tällä hetkellä muita ole, mutta kyllä ehkä semmoinen vielä tietysti, että kansalaisvoimin voisi aktivoitua. Otetaanpa se vielä siihen. Siis sitä tutkia näitä esimerkiksi ottaa elohopeakokeita ja tämmöisiä. Tehdään se, joo.